Keskitys etualueelle, pallo tulee taustalle, Akiniemi virittää jo, pääsee laukomaan ja nyt se menee sisään. Ilves tulee tasoihin tämän kulmapotkun myötä ja debyytissään Adeleke Akinietila sitten virittää uusi laukaus Akiniemillä. 77. minuutti tasoittaa tämän peli ja Ilves suorittaa samalla vaihdon. Kentälle tulee pelaa vielä Akiniemelle, joka laukoo ratkaisun! Knistan antaa kyllä kaikkensa tänään, mutta ei millään riitä. Tämä paine käy lopulta liian kovaksi. Zo naar binnen komen, krijgt die bal weliswaar wat gelukkig mee, maar uiteindelijk staan er 4 man van AZ in zijn buurt, maar wel op een meter te kijken hoe de invaller, deze Nigeriaan. Kyllä vielä hetkeksi kentälle, SJK puolustuslinjaan, nyt Akiniemi. Akiniemi boksissa yrittää keskus. Mittainen eteenpäin kohti Akiniemi, Akiniemi rynnistää. Oppassen, trekt zijn tegenstander. Jukkola. Turhaa enää kenenkään selittää yhtään mitään. Akiniemi. Tuohon kortin tiliin hän otti sen yhden tuplakeltaisen ja Veteli murtautuu nyt sieltä, puolittaa karku.
Akiniemi saa pelattua pallon Söderbergille. Söderberg laukoo ja pallo takanurkka! Tänään paikalla keskimäärin tällä kaudella on ollut vain 1972, joten tämä... Kova kosketus itselle eteen, Rale pääsee tuohon, veteli. Akiniemi on hukata pallon jalkoihinsa, saa sen kuitenkin kontrolliin ja pystyy kääntämään sen... Aika tiiviissä nipussa edelleen